Mä miksi öisin aina mietin, miten koittaa matkan pää. Saanko hiljaisuuteen lipua, mä vailla liikaa kipua ja kadota kuin kastelmaa. Minä mielelläni jään vain marginaalin tarinaan. Valon säde iholla, piste viimeisellä sivulla, katveessa vanhan kellopuun. Niin tää vastaus etsii. No niin, Harrikin sieltä saapui. Kohta aloitellaan, kuulkaa, uuden suomalaisen musiikin listaa. Tässä AP Salonen soinen radiossa sitten. Ja mihin kaikki katoaa. Siis jos se katoaa. Miten toiset täällä jaksaa ristiänsä painavaa? Ehkä ikuisuuden laidalla tai viimeisellä rannalla meille vielä kaikki kerrotaan. Niin tää vastaus etsii kysymystään ja tää laulu kaipaa kuulijaa. Jatkaako pallo pyörimistä? Noin Pertsakin sieltä jo osasi tulla. Joku jopa seurasi tämän perusteella. Se on kyllä hämmentävä homma se. Siis jos se katoaa. Mites Pera, saatko itsesi tänne nostettua ihan itsekseen vai? Moi moi Lada, moi moi. Harri Härkä Hautaniemi kutsu Harri Hautaniemi liittymään liveen. No en helvetissä kutsu. Siinähän menee kaikki mahdollisuudet itseltä kaikkein. Niin, vastaus etsii kysymystään. Jos saat Lada Peran nostettua, niin aina parempi. Mä en nimittäin osaa tehdä tätä yhtään. Moro Mike, mitä kuuluu? Mites me saadaan sut sitten vielä vähän isommaksi Pertsa tuohon ruutuun? Ja Jejekin tuli sieltä. Osaako joku? Voitko laittaa Don Juan soimaan? No katsotaan mitä kaikkea täällä. Se on juustopalloja lusikalla. Lyönnit sydämeen. En voi mikä tuomita sinua itseään, se on kotipizzaa tässä. Margarita pizzaa. No niin. Laitetaan piuha oikean paikkaan, niin mä kuulen mitä pojakki puhuu. Mikä Don Luelta. Voi vittu. Mikä saatana säveltäjä siellä on? Jaksais taas yhtään, tää on Pertsaa pakko katsoa tommosena vittu kovin tullive. Mitä kyllä muuta, mikä syöt lusikalla, jos et halua, että sormet sotkeentuu? Ihan viaton kysymys. Pääkallo-nimiselle hepulle täällä ei nyt ole toivemusaa ehkä tiedossa. Täällä on uuden suomalaisen musiikin lista. Otetaan taas käsittelyä. Tällä kertaa paikalla on päätön ratsumies Pertsa, haluton laulumies Jere ja tietysti oma ja ikioma kultapossunne AP Salonen, joka toimii tässä niin kuin isäntänä. Se on just näin. Ja kulutetaan nyt paskan puhumiseen vähän aikaa ja kerrotaan. Vittu mitä ääliöitä ruutu täynnä. Vittu. Kerrotaan vielä chatin ja liveen säännöt, että tämä on niin sanottu turvaton tila. Noudatamme turvattoman tilan periaatteita, eli chatissa saa perseillä. Ja niin kuin näette, lahjat ovat lahjattomilta pois päältä. Se on periaatekysymys tästä lähtien minun chatissa. Seuratkaa. Mitä vitusta mä saan sen mun taustakuvan tänne nyt, saatana? No pistät sieltä sen green screenin päälle, Urpo. Green, mistä se tulee? No se tulee sieltä tehosteesta se. No kun se on, tässä just on se ongelma, että ei niinku tuu. No kun se Ei tulee. tuolta, hetkinen, tuolta.
Joo, ja Se on ihan takuutuote, niin kuin tehtaan takuu, että kyllä se tulee. Jäätävän paskaa showta, tätäkö pitää kuunnella koko saatanan ilta. Mistä sä perään nuo soitot? Nuokin pitää saa käyttöön. Mulla jäi vähän viestejä käymättä läpi tuossa omassa livessä aamulla. Niin meillä oli legendaarinen 90s Rock Morning. Toivonen. Se on väärä, mutta ei se mitään, se käy tähän. Se käy tähän, niin se on just oikein tähän. Joo, se on just hyvä. Perällä oli legendaarinen 90s Rock Morning tuossa aamusta puoleen päivään taisit vetää ja oli laatu musaa ja oli viestejä studioon, josta kiitos tietysti interaktiivisuudesta. Se taisi tulla ihan Viromaalta asti viestejä. Joo, kyllä se tuli. Ihan tuli Kusumasta asti eteen. No kuule se olla, kuule tuo Armas tuli. Tää me erosit aika paljon sillä, että tässä ei ole laatumusaa kyllä vittu tulossa. Ja älkää nyt vielä tuomitko yksi laatukappale. Itse asiassa, jos saa heti tuomita, niin tuomit sen. Yksi laatukappalehan jo kuultiin, nimittäin Kastehelmin maan AP Salosen melkein tuoreen sinkku tuolta kesältä. Ja se voi olla tosiaan ainoa laatukappale. Mutta siis chatti, live on turvaton. Saatte löytää oikea piste, niin sitten tulee. Niin, se on se G-piste, mutta onko pojat semmoista löytänyt koskaan? Ei se minun tulemiseen ole kyllä vaikuttanut. Naamat on kuin bulldogilla, kulahtaneita kuluneita vitsehjä. Menkää vittu tekeen vaikka lapsia kyvät. Mä olen G-pisteeni löytänyt, eli tulee joka kerta navalle. Vielä kerran todella turvaton tila. Emme noudata minkäänlaisia käyttäytymisnormeja tässä chatissa, emmekä liveessä. Eli jos koet olosi uhatuksi, niin poistu välittömästi. Mutta joka perjantai minun johdolla 1, 2 tai 3 kimpassa käydään läpi uuden suomalaisen musiikin listaa. Eli Spotifyssa joka perjantai 00:00 julkaistaan uutta musiikkia ja Spotify sitten kokoaa uudet suomalaiset ikään kuin hitit tai nostot tämmöiselle uuden suomalaisen musiikin listalle. Ja me perkaamme sitä listaa nyt sitten joukolla. Näin tehdään. Ja me on tähän listalle myös nostettu tietyllä tavalla myös vähän muuta, ikään kuin listan ulkopuolistakin musaa voi tulla, mutta hyvin harvoin nämä periaatteessa kaikki, mitä tänään soi, taitaa ihan listalla olla, mutta eivät ehkä tältä viikolta. Ensimmäisenä, onko pojilla jotain sanomista tai haluatteko purkaa sydäntä? Voitko sä soittaa ekana sit sen parhaan biisin? Toivoisin vähän tissivakoa näkyviin. Ladaa. Ladaus on ainoa toi mode. No. Tai siis Perä on se toinen. Ai niin, Pertsa on toinen vai? No niin, eli ei pysty. Just. Vittu tästä tulee pitkää. Eihän Jouko. Mä porkkaa viiniä, mutta en tiedä saa. Meinasin sanoa, että täällä on melkein pakko kyllä alkaa ryyppäämään. Itsekin 17 vuotta on tullut selvinpäin ja nyt ei enää pysty. Eihän Joukoa satuteta tällä perkaamisella. Kyllä Joukokin tässä omansa saa, jos ei muuta, niin kaukoputkilla katsotaan herkkää hetkeä, niin kuin moderaattori tuossa paljasti edellisessä lähetyksessä. Itsehän paljastelin pakaroitani naapurirouvalle tuossa männä viikolla ja taisinpa tuossa ihan muutama minuutti sitten Jee taas näyttää parhaan puoleni sinulle. Joo, ei siis nykyään kun tälle AP Saloselle kun soittaa, me on tapana soittaa videopuolella, se on pakko soittaa näin. Sitten vienosti kurkata, ja joku vako siellä jumalalta aina näkyy. Kyllä. No. Tänään oli pelkkää erotiikkaa, keittiö täynnä. Juu, me ollaan erottisesti haastava vartalotyyppi, mutta ei anneta sen häiritä. Selvinpäin kaikki keinot on sallittuja. Pakarat esiin, pojat. Mauri 65 tykkää. Ei saatana vittu. Mennäänkö ensimmäiseen kappaleeseen? Oota hetki, Pertsa. Kerro. Mitä sulla on niin sanotusti podcast juomana siellä? Ei mulla ole mitään. Sitä saatana valkkaria, mitä oli aamullakin tonkallinen. Ai niin sä oot koko aamu. Joo, niin okei, selvä. No, joo, se oli siis juissa sekamehua kyllä, mutta halpaa. Ofelia viiniä. Kiljua. No niin, nyt on paskan puhuminen siinä malliin, että pistäänkö ensimmäinen kappale soimaan, ja sehän on siis ikään kuin Ruotsin, eikö näin, UMK-kisasta tuttu kappale, mutta suomalaista alkuperää Jeje on mulle tämän kertonut itse. Joo, siis tämähän on mennyt, Ruotsissa järjestetään niin kuin isommat karsinnat näissä kekkäreissä kuin Suomessa.
Niin tää on siis mennyt Melodifestivaalin finaali. Joo. Yksi finaalisti ja ennakkosuosikki itse asiassa. Okei, eli yhtyeen nimi on KAJ Kai ja biisi on tämä Baara Baada Pastu ja tästä lähtee ensimmäinen uuden suomalaisen musiikin listan esitys. No jaa! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boaty för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin vår värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, ångorna på släppan stressfria. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på släppan stressfria. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Kuuntele saa vetää sulle myös moduuleja. Sauna. Ja just ja. Helppo vanno me ei ronkunut. Tik tik takulen korkkanut. 90 grader vi är nästan där. Perkele ei voi kuin värmä jää. Sveitti lakkar. Ja. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, ångorna på släppan stressfria. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu. Vaan mitään. Nostakaa Nivala ylös. Siinä siis Ei ensimmäinen. modulaatio, vittu! Oi! Tuleeko modulaatio vielä? Tulee. Vi ska vara bastu, ångorna på släppan stressfria. Bastubröder är vi som glöder 100 grader. Siellä oli todellakin Euroviisun modulaatio. Ei. Ruotsi voiton vei. Pistetään juna pystyyn, pojat. Ottakaa Nivala ylös. Onneksi nuo hurrikki on mennyt ihan sekaisin. Eihän tässä värssyssä ole edes kunnolla erotiikkaa. Ja jeje, naama, kiikubiisit soi. Joo, semmoista se on. Siinä siis Nivala ylös. Baada Pastu Kai ja Ruotsin Melodifestivaali eli UMK-kisaa siellä ja valitaan siis Euroviisun ehdokasta Ruotsille ja suomalaistaustainen Kai-yhtiö on sitten pistänyt ihan helvetin paljon paremman saunabiisin kuin Olli Halonen, jonka kirjoitti 3 vuotta niitä takahuoneessa niitä apukoulun sanotuksia. Tässä mentiin vähän huumorimusiikin laidalla, mutta kuitenkin kevyellä poljennolla ja hyvällä koukulla ja mikä tärkeintä tässä oli todellakin Euroviisun modulaatio. Ja tämä on sinun suuri suosikki, eikö vaan? Joo, siis kaksi asiaa haluan kertoa tästä biisistä. Kyllä se varmaan riittää. Ottakaa nyt se Nivala ladaa, nosta Nivala ylös. Niin, kaksi asiaa tästä biisistä, 2 asiaa. Ensimmäinen asia on se, että lyön melkein mitä vaan vetoa, niin tää tulee olemaan Suomessakin kesähitti. Juu. Se on ihan selvä asia. Toinen asia tässä on se, että jos ruotsalaiset, mitä mä epäilen tietysti, mutta jos ruotsalaiset on niin älykkäitä, että ne äänestää tämän biisin voittoon ja Euroviisuihin, niin se tarkoittaa sitä, että Erika Wigman ei voita Euroviisuja. Erika Wigman ei se voi pitää joka paikkansa. tapauksessa Euroviisuja. Kyllä se on, Erika Wigman voi edelleen voittaa Euroviisut, mutta jos Kai menee sinne, niin sit ei missään tapauksessa voi. Toi on täydellinen Euroviisubiisi mun mielestä toi äskeinen biisi. Se on niinku täydellinen, se on korvamaton, se on hiukan hauska ja siihen pystyy tekemään semmoisen tosi kornin labashown. Joo, ja mahapiano oli haitari. Nivala ruutuun, nivala ruutuun, nivala ruutuun, nivala ruutuun, nivala ruutuun, nivala ruutuun, nivala ruutuun. Anteeksi, täällä on Onko fanilinjat kuumana, kun Nivala Messian tavoin laskeutuu seurakuntamme eteen ja mitä haluat Nivala nyt pitkästä aikaa sanoa meille?
Vad fittan var det var göra det. Bara runka på handen den andra låtarna. Det var inte så möjligt. Jag tycker om inte den här. Bara vempa på handen. Han är svenska pojke. No niin. Noll poäng. Suomen raati antaa 0 pistettä. Narkka på tapp. Nivala tulee tauon jälkeen tuttuun tyyliin sisään Karmien kanssa ja Kyspo Fittania siinä tarjottiin Ruotsin pojalle. Smörfittan. Ursmördy. Mutta tässä siis tosiaan Nivala, jos et vielä kuullut, niin Baara Pastu ja Kai-yhtiö on siis tulossa tai kilpailee tuolla Ruotsinmaalla näissä Eurovisu-karsinnoissa ja on nyt finaalipaikan ansainnut. Etelä-pohjanmaalainen bändi muuten. Joo. Sekin vielä vikana. Mites Perttu, iskikö Baara Pastu sinun Siis 1000 voltin tavoin? Tavoja tapetille. On vittu kumma, että tämän parempaa sisältöä ihan ei saada pidetty. edes rahalla tehtyä. Menkää nyt vittuun sieltä. Anteeksi, pieni hetki. Joo, tässä on tämmöinen tekninen ongelma täällä, joku pyrkii linjoille. Siis, Meillähän on siis tosiaan... oikein, että siis kyse on suomalaisesta bändistä. Kyllä suomalaislähtöinen bändi on tässä. Joo. Se on jännä, että Suomessa ei osata puhua suomea tuonkaan vertaa, että 1, 2 ja sitten tuli 2. Siis aivan loistava biisi. Tämähän on aivan niinku, aivan bängä. Killeri kamaa. Joo, siis kyllä Suomessa osattaisiin näin hienoa huumorimusaa nykypäivänä tehdä, niin se on aivan niinku, siis sehän on aivan toimiva konsepti, mutta ei osata tehdä kuin huonoja countrybiisejä ja paskoja iskelmälauluja. Ja sitten on vielä sitten ne Mökkitien Recordsin paskat, mitä sieltä radiosta tulee. Mutta jos tämmöistä musiikkia tehdään Suomessa enemmänkin, niin maailma olisi parempi maa. Ei mulla muuta. Joo, kiitos tästä ei niin kätketystä vittuilustasi, rakas veljeni. Aamusoussa voit tästä lähi varmaan soittaa sitten tätäkin kultaista kappaletta, joka siis Ruotsinmaalla kilpailee. Paada Pastu, ja kyllä tässä oli kiihkeä poljento ja jopa ehkä semmoista minusta niin kuin kääriätason juttu, että jopa saattaa olla siellä kärkikahinoissa. Meillä on vähän erilaista taas vaihteeksi. Mutta jatketaan listan läpikäyntiä. Meillä on tosiaan fanit saa tuonne laittaa viestejä, niin niitä Perttu tulta sitten soittelee. Sillä on ilmeisesti moderaattori vähän unessa, sillä pääsee kaikenlaista paskaa läpi, mutta ei anneta sen häiritä. Seuraavana, kun mainitsitte Mökkitien, niin menemme suoraan Mökkitien. Joku helmen sieltä. Mä olen löytänyt todellisen helmen, koska nyt mennään niin sanotusti... Tosta on se, mitä mä luulen, niin mä lähden tästä livestä vittuun. Fanit haluavat, että jäät, mutta siis seuraavana löydämme kappale, jossa Mökkitien kovin ja terävin kärki yhdistää voimansa. 1000 voltin tavoin tärykalvoihimme iskee vastine tälle äskelle Paada Pastu. Nämä ovat peräkkäin tällä uuden suomalaisen musiikin listalla. Ja koska Suomi on luvattu, tietenkin. Totta kai peräkkäin ja osittain ehkä myös sisäkkäin. Sisäkkäin, joo. Tyvisylttyä välissä suklaajunassa, mutta... Musaa. Puhukaa nyt ees suomea. Siellä on chatti täynnä torniolaisia muijia. A ja P nyt parasta kehiin. Perä soittaa johonkin AI-tukeen. Se yrittää soittaa Minnesota-hoidon johonkin pelkille päivystyspuhelin. Itelle. Siellä on joku puhuva pää vastaileva. Onko sinulla alkoholiongelma? Oi voi. No niin, seuraavana siis Mökkitien Records palaa Kostajan tavoin ja Karaoke Maa, Hesa, Äijä ja Faija yhdistävät voimansa ja tältä kuulostaa siis Mökkitien. Moi Raija, mä oon faija, paratiisi on mun biisi. Mieli kirkas kuin Shanghai valot, mut sydän tyhjä kuin autiotalo. Tavoitteena aikuinen nainen, mut nurkassa istun olen suomalainen. Tiskin kautta rohkeutta saa, lappu sisään dirandaa. Eikkarit vieressä listaa selaa, ne laulaa kohta Anssi Kelaa. Pöydän alla jalka komppaa, kun kuuntele pomppaa. Kunpa aina tällaista ois, tänne asumaan jäädä voissa. Surun pyyhit silmistäni pois. Tämä on Karaoke Maa, rakkaudesta lauletaan. Täällä jokainen äänestä kuuluvin saa vuorollaan. Tämä on Karaoke Maa, ei yksin tarvii uskaltaa. Rohkeasti olla itsensä joukossa saa. Karaoke Maa.
Suomi tökkii Ampiaisen pesää, se meinaa vetää Lapin kesää. Viimeksi kun se teki niin tuoppia lenteli, kai sitä suojeli Rafaelin enkeli. Mun vuoro, villitsen baarin, laulan lennän Jurika Kaarin. Tulkitsin kuin Edelman, sain palkaks lentossuudelman. Kotopaari menee kiinni, kiinnostaisko kotiviini? Seksi vie ja taksi tuo. On ihmisen ikävä toisen luo. Yhdessä mentiin jatkamaan, kannatti lähteä kokemaan. Ihme karaokemaan. Tämä on karaokemaa. Rakkaudesta lauletaan. Täällä jokainen äänensä kuuluvi saa vuorollaan. Tämä on karaokemaa. Ei yksin tarvi uskoltaa. Rohkeasti nollaa itsensä joukossa saa. Valomerkin hetki lyö joka päivä ja joka ikinen yö. Lihaa ja perunaa lähden syömään, kyllä baaris meni taas myöhään. No joo, Jeesuksen nimeen Käytännössä lopeta. oireettomia peräpukamia ei tarvitse edes hoitaa, sillä ne parantuvat yleensä itsestään. Jumala. Tää ei auta edes peräpukamaa. Tää ei auta kyllä peräpukaman voidekaan. Nimittäin tässä siis vielä kerran, hyvät ystävät, oli Faija ja Hesa ja Mökkitierekordsin terävä pää ja Aaron Martikainen, joka on siis Faijan oikea nimi, niin herättelee meitä karaokemaan ja uskomattoman huonot lyriikat, uskomattoman lainattu melodia, kaikki uskomattoman huonoa. Mutta Mökkitien terävintä kärkeä ja ei petä siinä mielessä, että kyllä tätä ruskeaa väriä osattiin odottaa ja sitä tuli tauluun niin kuin Four Nations Cupissa tuossa jääkiekossa Kanadalta. Mites Nivala Mökkitie ajelet siellä kännikuskina pitkin Hämeenlinnan toreja, niin mites tekikö mieli ajaa siltarumpuun? Kyllä todellakin. Melkoinen tuhnu oli tuo biisi kyllä. Että... Taas ruopataan niinku pohjamutia tuossa kyllä, niinku uskomaton mitä vettynyttä ripulia sitä taas niinku korvakäytäviä. Veriripulia suorastaan. Niin valui niinku korvakäytäviin ja tukki aivot tuolta, että en mä tiedä. Onnea vaan, jos tulee jossakin niinku, nyt ei ole edes pikkujoulukausi, mutta kumminkin niin. Tää on ihan vastaavaa. On se tulossa. On, ja jengi pyörii niinku tanssilattialla Valko-Venäjän käsää ja roiskuu pitkin seiniä ja sitten karaokemaa huutaa taustalla, että onnea. Tästä tulee mieleen se pahan maa, se Sulevi Peltola, se pölyymyrikauppias. Mulla on ihan samanlainen fiilis, kun heiluttaa sitä pölyymuuria niin sillä niin sanotusti backstageillä näiden kanssa. Joo, kattokaapa se legendaarinen pölynimurikohtaus, jossa niin sanotusti ei siivottu pölynimurilla, vaan pistettiin ukkoa kylmäksi. Ja kyllä täytyy sanoa, että tässä vähän itsellä on samaa fiilis, että tulee tällainen tonniseteli ilme, että hirveä vihapo, että Pauliina, sä et kuullut, tämä on niin sanotusti turvaton tila. Eli kaikki, jotka kaipaavat turvatonta tilaa, niin ei muuta kuin tänne. Täällä on sana vapaa kaikilla, myös chatilla. Perttu, Mökkitie on lähellä sinun sydäntäsi ja editysti nyt 19 Rock Morning Show jälkeen, jota aamuisin täällä soitat laatumusaa Ysäriltä, niin mites Mökkitie, mahtuuko Mökkitieltä joku pikku syrjähyppy sinne seuraava showhun? Ehkä tämä. Faija lähti Ruotsiin ja Hesa äijä huoriin. Faija lähti Ruotsiin ja Hesa äijä huoriin. Faija lähti Ruotsiin ja Hesa äijä huoriin. Syntax error, Faija lähti mistä se painetaan? Lopeta. Linja kiinni. Hesa äijä huoriin. Joo, siis kyllähän tässä on niinku aivan siis maksimaalinen pettymys taas jälleen kerran. No ei ole mitään muuta odottaa, kun kyse on Mökkitierekordista ja Hesaajasta ja Faijasta. Paskinta paskaa, mitä paskalla voi käydä. Ja minusta Revi Nivala sanoi hienosti, että semmoista oikein vetistä ripulia ja vielä semmoista sinapin keltaista paskaa, mitä sieltä suihkuaa pitkin seiniä, kun käyt siellä yleisessä vessassa muka kyykkypaskalla ja tunnetkin, kun se leviää se paska pitkin seiniä ja omaa selkää. Siis aivan hirveätä paskaa. Ei mulla muuta. Kiitos Päivi. Me ei suinkaan heitetä ketään. Faija lähti Ruotsiin. Anteeksi. Paitsi tämä kyseinen palautteen antaja ehkä nyt joutuu pikkusen bänniin. Ei ketään täältä heitetä pois. Kaikki on tervetulleita. Jere Toivonen, tämähän on Iskemä taivaan tähdelle tietysti sulomusiikkia korville ja on ennakkosuosikkisi. Niin mites Mökkitie? Niin mun on pakko nyt sanoa, että nyt mulla käänti vähän kelkkaa ja se johtuu nyt, mä kerron syyn tähän vielä. Kato, siis mä oon 30 vuotta yli tehnyt työkseni karaokea, niin, mulle karaoke on niin suuri rakkaus.
Ja olihan, että kyllä mä menen tuohon Paulinan joukkueeseen, että kyllähän tää niinku, tähän upposi niinku isä äitiin, että siis toi tekstihän oli oodi. Saatko Jere Toivosen pihalle? Toi tekstihän oli oodi niinku kaikille hienolle isolle karaoke-biiseille. Siinä kunnioitetaan niinku karaoke-biisejä, nimenomaan niitä biisejä ja niitä biisin tekijöitä, jotka on ne hienot biisit tehnyt. Niin tää oli niinku, mun mielestä tää oli paljon parempi biisi nyt, kun kuuli myös ton Säkeistön eikä pelkkää kertsiä. Tää ei ollut missään tapauksessa huonointa, mitä mökkitieltä on tullut, ei missään tapauksessa. On tullut mennään paljon huonompaa. Mä tykkäsin, 8,5 pistettä. Turku on paskamaa, Turku on paskamaa, Turku on paskamaa, Turku on paskamaa. Oho, mikäs? Siellä linjat on samaa mieltä kuin minä, että Turku pitäisi sahata irti ja lähettää siitä vähintään Maarianhaminan kautta, niin jos Tukholma pysähtyy, mutta mieluummin Göteborgin puolelle kuljettaa. Suorastaan ala-arvoinen mielipide Jere Toivoselta, mutta se on Jerelle ominaista. Jere kääntää kelkkaansa niin kuin perussuomalaiset takkiansa. Perä, tuleeko linjoilta vielä jotain palautetta? Ei, mulla meni tämä kone ihan tiltiin ja voisin sanoa tähän väliin, että jos tosiaan Jeehän edustaa siis tässä meidän nelikossa Turkua ja olen ymmärtänyt, että Jeestä tulee seuraava arkkipiispa tuonne Turkuun ja sillä tavalla niin kuin edustaa parhaimmistoa, mitä Turku on tarjota, niin ihan hyvin voitaisiin leikata se tuosta irti ja myydä niille ruotsalaisille sinne saunan ääreen, että jos tämä on parasta, mitä Turusta tulee, Jee, toivon, olkaa hyvä, niin voitaisiin myydä vaikka ruotsalaisille. Kiitos tästä. Ota linjat kuumiksi taas ja koeta saada värkit oikenemaan. Silloin linjalla hyvää palautetta. Käydään siis läpi uuden suomalaisen musiikin lista ja nyt perjantaina on tullut tänne uudet hitit ja on 2 kappaletta kuunneltu ja seuraavana on kovat. Eikö sulla ollut mitään mielipidettä tuosta biisistä? Ei, mä en mökkitiedä. Tietysti semmoinen mielipide, mulla tietysti on jo, että jos Pekka Pommisuojalta on kuulolla, niin tämän tyyppistä sitten siitä minun hitistä voi vääntää, että pistetään paskaa sanotusta ja autotuneetettua laulua, niin Pekka, jos olet kuulolla, niin tarjotaan sitten tuonne mökkitielle sitä seuraavaksi. Oliko meillä linjoilta jotain? Ei ole. Ei ilmeisesti. Seuraavana on kovat odotukset, nimittäin uuden suomalaisen musiikin listalla sijalla 4 on meidän kaikkien hyvä ystävä ja tietyllä tavalla unien kohde, ainakin Pertun, koska Perttu tykkää tästä artistista kovasti. Anteeksi. Olen ymmärtänyt, että Jeje on parasta, mitä Turusta tulee, niin morjens. En voi uskoa, että täällä jengi on ihan sekaisin tästä biisistä. Anteeksi. Joo, jatka vaan. Niin chattiin tulee palautetta. Siellä chatti käy kuumana niin sanotusti. Niin seuraavana artistina on siis vähän Wikholmin tavoin tässä otsikossa flirttaillaan tämmöisen seksuaalisen kuvaston kanssa, nimittäin Anna tulla ja mehän tullaan, se oli minun lisäys, biisin nimi on siis Anna tulla ja Bess palaa keskuutemme tällä kappaleella. Sä et oo harmaa, sä et oo osa tapettiin, mut pienin aika varmaan, sus se osa tapettiin, ja baby et sä oo kylmä, se on sun suojakuori vaan, ja mä tiedän hyvin kyllä, miltä tuntuu kun tuomitaan, mut nyt rakas, nyt oot valmis sen. Bess. Sä et oo friikki, tai jos sä vähän oletkin, niin mä pidän siitäkin. Anna sun tulla jo esiin. Kun nyt rakas, nyt oot
Annahan tulla ja Besshan antaa tulla. Perkele, että tykkäsin tästä Bessillä kappaleesta. on valtavat munkit. A. Salonen unelmoi näistä utareista päivittäin. Seksiä siinä pitää olla. Se kulahtanut kiimanen bubiruusu Erika vois lähteä lypsään niitä juoppoja sinne paikalliseen ale bubiin ja jättää musahommat niille, jotka osaa. Terveisin Sami Turengista. Anteeksi. Taas oli linjat solmus. Jumalauta. Sami Turengista pistää aika päivän paran. Tää on tuttu mies. Tää on meidän miehiä, pojat. Meidän miehiä. Mitali tää. Tuntuu ainakin tietämään henkilökohtaisista asioista, että liekö ihan lähipiiristä, mutta Bess ja Anna tulla ja kyllä tykkäsin perkeleesti tästä kappaleesta, että minun mielestä ihan Bessin parhaimmistoa ja pikkusen olisin kaivannut rockimpaa soundia, että ainoa mikä ärsytti oli nuo 10-8 rummut tuossa, että tosi hyvä tuotanto ja semmoinen menevä kappale, että toimi kyllä tosi hyvin. Mites Perttu Sami Turengista tietysti kertoo totuuden myös sinusta, mutta iskikö kappale? Siis joo, minusta Bessi on aina yhtä ihana ja minusta se näkyy se tekemisen meininki, eikä tarvitse mihinkään tosiaan kiimaisen bubiruusun keksittyyn imagoon lähteä itseänsä työntämään. On rahaa ja on hinkkiä, niin eihän se ole muuta kuin show me the money ja show me the tits. Ja silloin mennään, ei ehkä parhaimpia biisejä Bessiltä, mutta niin kuin Ape tuossa totesi, että vähän rockimpaa kamaa, niin se menisi aivan tuonne niin sanotusti Kaija Koon tasolle, että kun saataisiin vähän rockia tuohon hommaan, mutta ehdottomasti hyvä biisi ja minusta se kulki aika hienosti. Joo, siellä oli hienoja semmoisia niin puolituksia ja semmoisia nostoja. Terve Jouhko, ja kerroin jo tässä vaiheessa, että kyseessä on turvaton tila live, eli noudatamme niin sanottuja turvattoman tilan periaatteita, että ei tule loukkaantua. Nivala, olet tietysti myös Sami Turengin tavoin, niin naiskauneuden naapurimiehen tavoin naiskauneuden ystävä ja tietysti lauluääni viehättää, mutta miten Bessin Anna tulla ja mehän tullaan yleensä Navalle, niin aiotko tämän tahdissa jatkaa harrastustasi? Kyllä. Täytyy just sanoa tuossa, että itsekin rupesin miettimään tuossa biisin kohdalla, että tähän on vähän sellainen rockimpi räyhä soundi, niin tässä oli niinku menoa. Täytyy sanoa, että jopa tykkäsin kanssa silleen, mutta koko ajan mietin silleen, että varmaan jossain TV-tuotannossa, jos se käy niinku pyörähtämässä soittamassa, sillä soittaa sitten Suomen ykkösnyrkit, niin tämä varmasti niinku kääntyy aivan erilaiseen kulmaan tämäkin ralli. Tuohon kososta ja vähän rumpalia ja nykäistä rumpua, tai kuka se on se toinen neppariverkkari, niin ei muuta kuin minusta olisi ansannut myös tässä versiossa vähän rockia. Mutta heti sitä alkumetreitä rupesin miettimään, että tämä on niinku sieltä samasta soundipankista, tämä nykypäivän kaikki nämä rummut ja kaikki synät ja kaikki nämä niin raapasta. Tuohon olisi vähän niin rohkeutta käyttänyt, että vähän luomumpaa suuntaan, niin olisi kyllä ollut niin kuin 10 sitten. Joo, kaipasi. Jäi muoviseksi. Miten Jere tuo Turun toivo sukupuolitaudeille, niin iskeekö sinun Anna tulla? Joo, siis Bessihän on tosi vakuuttava stripper-esiintyjä ja sitten niinku on erittäin isot, hyvät laulukeuhkot ja on taitava laulaa noin muutenkin. Että Ja rikas. Niin. Satutko tietämään, minkä pituinen Bess on? Täytyy heti tarkistaa. Se on joku 160 kädet ylhäällä, mutta Bessi ainoa vika on tavallaan se, että jos menee TV-lähetykseen, niin yhtään kantapäätä korkeammalle ei saa mikrofoni laittaa, muuten saa seksuaalisesti häirinnästä syytteen. Mutta joo, mä kyllä sillä tavalla on samaa mieltä, jopa minä, kun on vasta nyt alkanut opettelemaan ja kuuntelemaan niin live-bändiä, niin toi olisi voinut kyllä soittaa mun mielestä jopa rockimmin. Siis oikein sillä stadion rockista, niin toi olisi varmaan oikeasti kuulostanut hyvältä. Joo, Särö, kitara, minusta oli tosi hyvä biisi. Tulisin aina, kun Bess pyytää. Tuossa kun ottaa putterin esille, niin pääsee aina nännin pihalle asti kunnon lasti. Hei, mä tunnen nää pojat. Terveisin Simo 69 Kouvolasta. Eikö tää ollut Turengista tää? Anteeksi, nyt taas oli... Mä en ymmärrä, mitä tätä vehkeitä vaivaa. Ei helvettä, ei tästä tule mitään tästä lähetyksestä. Ai jumalata, 4. biisi menossa ja tulee paskahous. Anna tulla, Bess oli siis Uuden suomalaisen musiikin listalla siellä 4. Ja oliko näin, että hän oli myös kansikuva
rouvana tässä. No ihan varmasti oli. Joka tapauksessa niin tarkistetaanpa, oliko päässyt kansikuvaan. Kyllä on päässyt kansikuvaan ja sehän tietysti merkkaa sitä, että on arvostettuna listalla. Ja Bessin vaatteita sponssaa siis Pornhub.com. Ei ainakaan Ylöjärven Tokmanni, se voi sanoa, että mutta varsin hyvä kappale, tykkäsin. Olisin kaivannut rohkeutta, muuten ollaan niin rohkeita, niin miksei sitten sovituksessa. Voi hyvä luoja, mihin tämä ilta vielä päättyy. Pahoittelen, turvaton tila on ilmoitettu teille, että voit tästä syytteitä nostaa. Seuraavaksi takavuosien ikään kuin tuommoisesta pikkupoikamaisesta räpistään tunnettu artisti tekee paluu ja täällä tämän pisteen perään jo kysyttiin tuossa hetki sitten ja asiallahan on Pikku G. Sateenkaaret on pyöreitä on hänen kappaleensa. Mitä? Koko ympyrän sen kuinka... Kuuntelepa tuo alku vielä uudestaan. Otapa uudestaan vielä. Otetaanpa se vielä. Ota vielä kerran. Otapa. Sen kuinka vähän ymmärrän. En näe nyt puita metsältä, et sateenkaaret on pyöreitä. Me oltiin nuoriso, tätäkö on tulevaisuus. Kello kiihdyttää, kohta ollaan 50. Näin ne roolit vaihtuu, kai se on kuolevaisuus. Joka pitää jalat maassa eikä pöydällä. Se pitää nöyränä, kun löytää itteensä faijansa kuvasta ja äitinsä piirteistä. Nyt mä alan olla sitä mieltä, et ehkä aikuistuminen ei olekaan sit niin hirveetä. Mut vaikka korkeammalle kiipesi ja vaikka kuinka kauemmaksi katsoin, niin lopulta maailma löytyikin sun kasvoista. Sunkaan mä näen koko ympyrän, sen kuinka vähän ymmärrän. En näe nyt puita metsältä, et sateenkaaret on pyöreitä. Sunkaan voin nähdä enemmän, ventovierassa ystävä. On taivas täynnä ihmeitä, sateenkaaret on pyöreitä. Puolet totuudesta on aina horisontin takana. Silmillä näkee paremmin, kun sydänkin on avoinna. Mä koitan olla kaatamatta eteenpäin mun murheita. Pidän huolta, että sul on tulta purjeissa. Mä opetan sua, ei sä opetat mua. Ihailen, kun pääsen seuraan, kuinka toteutat sua. Kutu hakeen sua eskarista ja näen sun hymy. Sen pienen hetken koko planeetta on pysähtynyt. Vaikka korkeammalle kiipesi ja vaikka kuinka kauemmaksi katsoin, niin lopulta maailma löytyikin sun kasvoista. Sunkaan mä näen koko ympyrän, sen kuinka vähän ymmärrän. En näe nyt puita metsältä, et satee. No joo, siinä Pikku Henri, Pikku G, eli Henri Vähäkainu, ja kyllä täytyy sanoa, että kappaleen minusta ehdottomasti paras osa. Kuultiin heti alussa. Otatko vielä kerran? Tottahan toki, katsotaanpa se. Saatana, vittu se ei osu tuo ensimmäinenkään ääni. Niin mä just mietin, että minkä helvetin takia sitä ei ole niin laitettu kohdalle, kun kaikki muu on viritetty. Kuunnelkaa nyt. Jos tuossa on niinku paras otto, mihin Pikku Henri pystyy, niin olisi kannattanut ehkä hankkia uusi laulaja sitten studioon. Sateenkaaret on pyöreitä ja siinä vanhan miehen tarinaa kertoo siis Pikku G, me ollaan nuoriso. Hänhän on syntynyt 87, että alkaa nyt pikkuhiljaa jo olla 40 ja rap-musiikki on lähellä sydäntä vieläkin ja kertoo tästä ikään kuin vanhenemisen vaikeudesta. Eihän tämä nyt vielä vanhaksi voi sanoa, kun ei ole vielä 40 mittarissa, mutta omasta mielestä on siis kaiken kokenut. Pikku G, Henri Vähäkainu, syntynyt muuten 9. maaliskuuta, eli viettää ensi viikolla syntymäpäivä. Mites Henrin uusi Sateenkaaret on pyöreitä, niin upposi sinun turkulaiseen aivokupan runtelemaan vartalosi? Onko meillä linjoilta, Perttu, mitään palautetta tullut tähän liittyen? Ei ole tähän väliin tullut vielä. Mitä ottaa linja kuumaksi, niin anna mennä Jee. Jere, rohkeasti vaan. Mä jäin taas niinku, mä jäin niinku miettimään nimenomaan, siis ensimmäinen
ensimmäinen kerta, kun se avaa suus, niin meni jo niinku mettään, niin miksei sitä ole niinku korjattu? Mitä tarkoitat tuolla kommentilla? Siis tarkoitatko tätä ensimmäistä sävyä? Joo. Kyllä se minusta aika lievästi mennään kyllä vähän niin kuin ohi vireen, tai ainakin tuo Otto olisi voinut olla pikkusen parempi, mutta siis... On vähän niin kuin silleen, että jos menee laulukilpailuihin johonkin tangomarkkinoille tai johonkin alat, ja sitten se ensimmäinen sana, mikä sä päästät suusta, niin tulee jo ojan puolelta, niin keskityt saatana, mutta sit mä jäin jo niinku tavallaan sit siihenkin, että silloin kun Palis Pikkuke oli vanha silloin, kun se tuli se Me ollaan nuoriso, oliko se 10? Jaa. Kysyt sä meiltä? En minä tiedä, mutta... Hän on kuitenkin, sen mä tiedän, että hän on ollut vuonna 2004 vuoden positiivisin suomalainen, mutta... On varmaan onkin on. Siis tarkoitan sitä, että kun se samaa tekstiä niin kuin hiipi siinä missä se, mitä se niin kuin räppäisi nyt tässä, se Me ollaan nuoriso tai oltiin nuoriso ja vittu tulevaisuus ja sitä, niin keksin jotain uutta välillä. Ja sitten vaihda se artisti nimessä Pikkuke, niin ainakin se pikku pois. Ei haittaisi vaikka ottaa sen Geenkin pittuun sieltä, että olisit vaan omalla nimelläsi. Siis millaisen itseään arvostavan artistinimi on 40-vuotias Pikkuke? Joo, siis 2003 on tullut se albumi, että mitäs Pikku J on siinä ollut sitten 3 17 vai? 17 V vissiin. Niin, Pikku G 40, niin mikä ei Pikku G:stä tule muuta kuin tommonen mieleen, ja se on kyllä sitten aika Pikku G. Oliko linjoilta mitään lisättävää tähän vai Perttu, onko sun... demo. Me ollaan nuoriso, nää jätkät on kuolio. Mä heitän tätä riimiin niin kuin Jeje vetää siipi. Mä en osaa laulaa, eikä mun Dracula ime kaulaa. Mulla on pelkästään halu, mutta kädessä liian pieni kalu. Aika kovaa settiä tällä laitetaan tulemaan. Jumalauta. Ei, linjoilla ollaan kyllä hereillä tänään. Sanotaan näin, että tuo avoin linja on ehkä mietinnän paikka. Turengista tulee nyt kyllä kovaa räppiä. Mites Perttu Mites Pikku G iski sinun näin uudella kierroksella? Täytyy sanoa, niin kuin Jeje tuossa kommentoi, niin tämä on niin kuin irvokasta, jopa niin kuin ihmistyyppiä ja koko ihmiskuntaa halventavaa paskaa, tämmöinen Pikku G:n tekopyhä paska, että jos ei osaa pelata pokeria eikä tehdä töitä, niin ainakaan pitäisi alkaa tekemään uudestaan musaa, että kyllähän tässä nyt niin kuin nähtiin minusta ihan selkeästi se, että Pikku G ei ole keksinyt mitään muuta suuntaa elämälleen kuin musiikin teko, kun ei pokerissa ei jäänyt muuta kuin hai käteen niin sanotusti, ja menisi vaikka sinne sossujonoon, jos ei muuta, mutta ei ole ainakaan musiikkia näitä. Kiitos. Kuka tätä niinku haluaa uudestaan? Warner Music haluaa, koska on tehnyt levytyssopimuksen hänen kanssaan. Joo. No. Sinne meni. Mutta Henri... Joo, meinasin soittaa tästä kappaleen koukun siis. Eiköhän me siihen jätetä. Pikku G nyt tällä hetkellä meidän suosion päässyt, mutta varmasti monen muun suosion pääsee. Ja mehän ollaan siis ihan huumorimiehellä liikkeelle, että kaikki kuuntelee tämän jälkeen siis pelkkää Pikku G:tä. Mennään uuden suomalaisen musiikin listalla eteenpäin. Olen täältä Spotifyn uuden suomalaisen musiikin listalta koonnut nämä kappaleet, joita tänään kuulette. Tämä on Turvaton tila, älkää ottako nokkiinne meidän palautteesta. Se on huumoripitoista varsin suoraan, ja meillä on tosiaan suora moderoimaton fanilinja auki tuonne Pertun tarkkaamoon, ja sieltä tulee kaikenlaista kamaa. Simo Turengista taisi olla yksi ja muuta. Seuraavaksi rikollisen räpin pariin tekee paluu myös toinen takavuosien rap-tähti ja tatuoitu hieno mies Mikael Gabriel, ja hän on valinnut mun tien. Kenen muun tien voi valita kuin oman tiensä? Siihen varmaan saamme vastauksen, mutta tässä on valinnut mun tien. Mulla on tunteet, joita on pitkään pitänyt mun sisällä. Tunteet, joita on ikävää, hei jostain kiinni pitäkää. Olin takarivin poika, pyöri muitten jaloissa. Asuin kerrostaloissa, nyt on parras valoissa.
Nää on mun biisen kyysä, jatka, jos se on siihen syyt. Arvotus, mulle ihmisyys, ne ei tee mitään ilman flyys. Esteet tullut kiivettyy, uus reitti eteen ilmestyy. En ollut sitä, mitä ne pyys. Mä en mun sielu myyn, kohtalo ottaa otteen. Musta en oo pohja, mut tiedä mikä pohjakosketus. Mun elämä on opetus, ei, täs puhuu kokemus. Mä oon elänyt, mä en puhu enää, aion tehdä nyt. Mä en pelännyt, mä en perännyt, mä en nuku enää, mä oon herännyt. Ei mikä sammuttajan ove, ei pääse itteni pakoon. Kohti korkeampi tavoitteet, ei voi virheitä varoa. Liikaa sydämiin hajonneen, ei jäänyt hyvästä ei sanaa. Mä oon valinnut mun tien, mä oon valinnut mun tien. Tää on vasta alus, veli. Se tulee sattuu, siinä tulee niin kuulostaa. Siinä meni hetki tajuu, et haluu takas sinne mistä on alun perin. No, meillä ei varmaan tästä biisistä ole mitään hyvää tää sanottavaa. neiti on ihan kaamea. Tulis tänne siuntioon, niin opettassin miestä laulaa. Risto 25 siuntio. Joo, siis... Hyvä Risto. Ei hyvä. Tuomiohan on selvä tässä vaiheessa, että ei tykännyt Risto Siuntiosta eikä kyllä digannut Pertsa Torniostakaan. Kyllä vittu ihan oikeasti. Joo, no ei huomata. Mites, Nivalan ei voi edes kysyä, kun se lähti vittuun tästä. Ei, Nivalan taas. Kyllä täytyy sanoa, että mahdottoman turvallisilla linjoilla mennään. Kaikki on kopioitua, soundi on kopioitu, kaikki linjat on kopioitu Avisilta ja räpit on ykkösellä tapahtuvaa papatusta, niin ei tästä nyt kyllä ihan hirveästi itselle jäänyt, mutta sieltä Siuntion kaveri jo pisti parhaat peliin. Mites Jeje, iskeekö Mikael Gabrielin paluu sinuun? Joo, iski. Mä oon siis tosi onnellinen, että Mikael Gabriel on valinnut tien, että tää on hänen viimeinen biisi toivottavasti ja ei ikinä enää musiikin parissa edes vittu radiosta itse kuunneltuna. Siis kuka tämmöistä paskaa niinku tuottaa? Siis mitä? Siis niinku, ihan oikein, siis niinku, mitä vanhemmaksi nämä jehut tulee, ne on joskus tehnyt jotain edes vähän uskottavaa. Nyt tää on tämmöistä niinku ihan hirveetä niinku oikeasti silleen, niinku, että vedettäisiin oikeasti jollain vittu mikään Pilkkikairalla kakkoseen. Ei tässä ole niinku mitään järkeä. Tuo oli ihan paskabiisi. Joo, hän on siis viettänyt taukoa ja tulee nyt ikään kuin takaisin. Niin, onko se tauolla, onko se vetänyt päänsä pehmeäksi tai kaatunut, lyönyt takaraivoja ja menettänyt muistisia ällisiä? Mitä on tapahtunut? En tiedä, mutta rytmitajunta on ainakin lähtenyt ja elämänkertakirjakin on tullut 2019 ja kaveri on kuitenkin syntynyt jo, muistakaa, että 90, eli siinä on sitten menty 29-vuotiaana, kun sitä vai 29-vuotiaana tehty sitten jo oma elämänkertaa. Joo, aika kädenlämpöinen toteutus, ei oikein. Joo, pitkä oli tauko, oli useamman vuoden, mutta oli tosiaan UMK:ssa viime vuonna Vox Populi-kappaleella, mikä ei muistaakseni sekään ollut kauhean hyvää. En osaa sanoa, mikä vaiva. Joku semmoinen uskottavuusongelma on sekä niissä nuoremman polven räppäreissä, joka laulaa vanhojen miesten asioista, ja sitten näissä vanhemman polven räppäreissä, joka laulaa ja räppää vanhaksi tulemisesta. Että räppää Aristoteleen kumoon. Niin, valinnut mun tien. Niin, vielä tässä varmaan haettiin niin kuin vähän Frank Sinatra My Wayta, mutta kenen muun tien voi valita kuin oman tien, sen haluaisin tietää. Joo, sitä justiin, ja Tapani kansaa. Skaala on mieletön. Ottakaa muuten, Nivala sanoi vaan Tapani kansaa lainaten, niin skaala on mieletön, niin sitä kun olit sanomassa. Ei, kun sitä, ei. Vanhat horot ei vaan ymmärrä. Että ei, Tapani kanssa oli jossakin sanonut, että en mä mitään komppia tarvi mihinkään puheen taustalla. Tiedätkö niinkö? Vittu komppi taustalle vaan ja sitten ruvetaan puhumaan päälle. Joo, en tiedä. Ei.
Te Wahlroos on muuten chatissa, ottakaapa mies haltuun, julkaisi uuden kappaleen myös tänään, on semmoinen suomalainen musiikintekijä myös, ottakaapa haltuun, ja ei ole kyllä tällä listalla nyt ilmeisesti Wahlroosin uusi, mutta ei se mitään, siinä siis Gabriel on valinnut tiensä, seuraavaksi vähän toiveita herättävää, ehkä materiaalia, tämmöinen artisti kuin Jaakko Kulta, on kellekään tuttu? Lastenlaulusta hyvinkin jo. Joo, ja tekee tämmöistä suomi-rockia, kitaravetosta juttua. Luetaan nyt oikein taas nämä, siis nämä promot, nämä on niinku uskomattomia, nämä tämmöiset niinku levyyhtiöiden promo. Kanssa. Siinä ON hieno mies, eko isompi kuin näiden jannujen kikkeli Markus Munajärveltä. Niin Munajärveltä, joo. Tuttu kaveri. Luokkakaveri. Oltiin samaan aikaan Sivarissa. Hämeenlinnan kirjastossa. Saatana tätä hommaa. Niin Jaakko Kulta siis ammentaa orgaanisiin pop-kappaleisiinsa inspiraatiota vanhemmasta suomirokista. Artistin kitaravetoiset kappaleet nojaavat tarkkanäköisen kerrontaan parikymppisen elämästä sekä tarttuviin ajattomuutta huokuviin melodioihin. Nämä elementit näyttäytyvät myös artistin livessä, joka kuljettaa kuulijat itse varmasti läpi koko tunneskaalan aina sydänsuruista hetken hurmukseen. Ja Jaakko Kulta on nyt sitten tehnyt kappaleen meiltä Tupakkaa ja rakkautta, ja se menee näin. Mennään uuden suomalaisen musiikin listaan. Ei mitään, Wahlroos haltuun vaan. On turhaan kerrytetty vaurautta, samalla opeteltu sotimaan. Istutaan saksalaiseen avoautoon, tulee niin kova meidän huolet hävii. Ihan sama mikä päivä tänään on, me ollaan tässä, ei oo mulle väliä. Sun nauru kaikuu mun mielessä, mä haluun takaisin sun syliin. Silloin mikään ei oo pielessä, ajetaan kaupungeista kyliin. Tuokaa mulle tupakkaa ja rakkautta, mä haluun laulaa ja nauraa vaan. On turhaan kerrytetty vaurautta, samalla opeteltu sotimaan. Arvostetaan toistemme haurautta, ehkä olemaan me opitaan. Tuokaa mulle tupakkaa ja rakkautta, mä haluun laulaa ja nauraa vaan. Anna tähtien sut tunnistaa. Kyllä me nyt pistetään Jaakko Kulta. Ei jumalauta lähtenyt kyllä nyt Jaakko Kulta meikälle niin yhtään, mutta kaikki kunnia siis tosi varmaan nuori kaveri. Jaakko oliko kuitenkin multa? On se perkele, kun ei nykyään kuule enää Juisea eikä Irviniä. Ja Kikka, siinä oli sellainen mimmi, että sen olisi voinut ihan mihin tahansa okran haaraan kantaa vaikka heti. Läääijät täällä leikkii jotain vitun klasua. Terveisin Jussi, 69 posiolta. Siis tää on ihan hirveetä. Mulla on linja kuumana tällä koko ajan, ettei tästä tule niinku mitään. Mutta siis biisi on ihan paska. Joo, ei jäänyt kyllä nyt. En tiedä, jotenkin meni sanotus ohi ja sitten se oli miksattukin tuonne vähän alas se laulu ja oli taas sitä penispumppua ja sitä Elias Kaskinen viulumattoa. Mites Nivalla lähtikö nyt? Vittu, soundit kyllä oli niin suolesta, että ei mitään jälkeen. Tiedätkö, ja sitten mä en voi käsittää tuota nykytyyliä, tuota laulua. Tuli sellainen heti mieleen sellainen kunnon vitun mato, joka roikkuu tuolla jossain sossun luukulla ja sitten ollaan niinku artistia ja tämmöistä. Ei saatana. Tämä oli mahtavaa, kun lähti niinku kertsistä kaikki noin, niin se jäi niinku ihan niinku telineisiin se homma. Että se oli kyllä, mutta ja soundiltakin niinku mukaan rockia, en osaa sanoa kyllä. Kiitos, hei. Jere, miten sulla Jaakko Kulta lähti niin laulun tavoin? Herää jo. Heräsitkö tämän kappaleen aikana, joka siis oli Tupakkaa ja rakkautta, vai tekikö se mielesi Tupakkaa ja niin kuin Wahlroos tuolla sanoi, niin tuopillinen vodka on jo nyt mennyt meikäläiselläkin. Että... Niin, oliko se esittelytesti niin, että oli 20 jätkää, kun lauloi omasta elämästä? Niin omista en mä tiedä, kuinka vanha tämä oikein. Oliko se parikymppinen? No niin, siinä sanottiin, mutta mä en tiedä, koska tuo on kirjoitettu. Että... Niin. Mä mietin vaan, että 20-vuotiaat nykyään ei mitään röökiä vedä, kun ne vetää niitä satanan sähkötupakkajuttuja. Ja niin kuin, mulle rupesi tekemään mieli heroiinia, kun kuuntelin, että
niinku, tää on tosi upea. Siis mä rakastan tätä uuden musiikin listaa, niinku, koska niinku joka kerta kun mä niinku kuulen, tai mä oon tässä podcastissa, ja kuunnellaan 1,5 tuntia tätä uuden musiikin listaa, niin niinku 2 asiaa tapahtuu niinku heti. Musta tulee alkoholisti, vielä enemmän mitä mä oon. Mun täytyy heti mennä suihkuun, kun tää vitu podcasti loppuu, koska mulla on niin vitu likainen olo. Ja sitten 3. asia on se, että mä menetän niinku sekunnilla toivoni niinku en suomalaiseen musiikin tekijään, vaan vittu ihmisiin, ketkä kuuntelee tällaista paskaa. Siis vittu, mitä vittua? Jaa, Jere Toivonen, iskelmämestari vuodelta 2023, niin täällä tuli kovaa tekstiä, mutta ihan totta puhut, että kyllä se saa vähän ihmetyttää, että mitä kaikkea, miksi näin, mutta linjat sillä oli kuumana ja Posiolta tuli jo palautetta meillekin, että me emme vaan ymmärrä, ehkä se on näin. Olis edes kortsuja ja röökiä ja rakkautta, olis edes kortsuja ja kossua, mutta ei, pojat. Mihin vittuun tää maailma on menossa? Viinaa pitää juua, ei tätä kestä. Oon muuten sinkkuja, etsin naista tänne Lapuan lakeuksille. Vähän haisee paska. Tervisriä Pauliinalle. Oli kivaa, miksi et soita? Rauli, 55 Lapua. Jumalauta. Meniköhän väärään vähän? Meniköhän väärään chattiin Raneelta tuonne Lapuan? Mielestäni tuntuu, Rauli yritti soittaa nyt ihan jonnekin muualle, mutta näitä viestejä tällä on pakko laittaa kerran tulee. Se on tämmöistä. Ai jumalauta. Uuden suomalaisen musiikin lista on käsittelyssä tässä laadukkaassa live-lähetyksessä, joka toistuu joka perjantai. En tiedä, toistuuko enää ensi viikolla, mutta tämä viikko vedetään vaikka väkisin. Siinä siis lakeuksilta vähän rakkauden kutsua Pauliinalle. Tupakkaa ja rakkautta kaipasi Jaakko Kulta. Seuraavaksi B toivoo, että ei me kuolla kuitenkaan. Mä vaan ollaan B:n kanssa kyllä vähän eri mieltä, mutta tältä kuulostaa siis B. Oi luo. Sama sohva, sama turva, satama. Täällä on lupa aina ihan kaikki tuntea. Usein naurattaa niin, ettei saa happea, mut tänään kuivataan kyyneleitä poskilta. Ei oo mitään, mistä ei voi puhua, mut voidaan olla hiljaa, jos ei halua. Ihan miten vaan, mut yksin ei saa, eikä tarvi silloin, kun askel on painavaa. Vaik välillä tuntuu, et jaloissa palaa, sä tuut ja osaat liekit sammuttaa. Ja vaikka sulle tuli seinä vastaan, kai sä tiedät, että tuun siitä läpi sun. Rakas, ei me kuolla kuitenkaan, ei maailma loppu tähän paikkaan. Ja niin kuin aina ennenkin, mä lupaan auttaa sua kantamaan. Rakas, ei me kuolla kuitenkaan, ei vieläkään, ei tälläkään kertaa. Ja niin kuin aina ennenkin, jos mä putoon, sä otat vastaan. Sulla on turva, mihin aina palata. Sulla on lupa olla rikki poikki paskana, vaikkei ehkä järjesty tänään tai huomenna. Kannan sulle valoa, jota seurataan. Mä tiedän, että me selvitään kaikesta. Maailman loppumaisemista konkursseista. Vaik sun mieli olis maassa ja paha olla. Lupaan, että pidän kiinni enkä irrota. Vaik välillä tuntuu, et jaloissa palaa. Sä tuut ja osaat liekit sammuttaa. Ja vaikka sulle tuli seinä vastaan, kai sä tiedät, että tuun siitä läpi sun. Rakas, ei me kuolla kuitenkaan, ei maailma loppu tähän paikkaan. Ja niin kuin aina ennenkin, mä lupaan auttaa sua kantamaan. Rakas, ei me kuolla kuitenkaan, ei vieläkään, ei tälläkään kertaa. Ja niin kuin aina ennenkin, jos mä putoon, sä otat vastaan. No joo, jos putoat, niin otan vastaan. Ei me kuolla kuitenkaan, sanoo B, ja Bhän on siis tämmöinen laulaja, joka on ollut myös Voice of Finlandissa vuonna 2018 ja putosi ennen semifinaaleja ja nuori naislaulaja ja Sony Musicin tietysti tallissa. Itselle jää vähän kylmäksi, vaikka niin kuin Valrus sanoi, että tämä nyt parempi oli kuin tuo Jaakko Kulta, mutta jotenkin jää samat soundit,
Vähän puolivillaiset lyrikat, puolivillainen, tai laulusoundi on aina sama. Jotenkin tempokin on sama. Tempo on sama, tuotanto on sama, soundit on samat, lyrikat on kohta samat. Ei oikein. Mitäs Nivala, jäikö B sinulle hyvällä tavalla mieleen? Ei jäänyt millään tavalla mieleen. Nyt musta tuntuu silleen, että annan hypätä Skodan rattia ja lähteemään tuonne moottoritielle ja kuuntelemaan Järviradiota. Niin, moottoritietä väärään suuntaan. Niin, nimenomaan. Niin, kerro toki Nivala, niin. Kun otat siitä rampista väärään suuntaan sitä Turun Hämeenlinnan väylää, niin mikä biisi soi, kun siihen rekan keulaan tähteet? Veera Teleniuksen miljoona ruusua varmaan. Voisi olla ehkä semmoinen kappale, mitä huudatan laadukkaista Skoda Octavia 2004 stereoista, josta varmaan toinen puoli on pimeänä, mutta en anna sen haitata siinä vaiheessa, kun kiihdytän 4 vastaan tulevalle kaistalle ja Veera Telenius siivittää minut matkalle. Ei muuta kuin sillä rajan taakse, oikosääristen pataljoona. Hän on mennyt vuortentaan. Perttu, B on suuri suosikkisi. Joo, ei, täytyy sanoa yhtyä tuohon, mitä... Anteeksi, mikä? Nyt on kyllä pahasti mennyt sekaisin joku linja täällä. Tänne tulee siis jatkuvasti näitä viestejä. Mies etsii miestä. Oon hyvä mies mies etsii miestä. Oon hyvä mies Turusta. Harrastan laulamista ja karaokea. Melkein raitis ja savuton. Jos vaimo ei enää arvosta ota rohkeasti yhteyttä. Tehdään tää miesten kesken. Terveisin Iermu, 49 V Turku. Anteeksi, mä en oikein tiedä, mikä tässä on, mutta siis biisihän oli täys paska taas jälleen kerran. Mistä tuo Nivala sanoi hyvin, että siis sama tempo, sama kaipuu sinne kaukaisuuteen, mitä koskaan kiinni saa. Ja täytyy sanoa, että jos tämäkään nousee jonnekin top 50 Suomen listalle, niin lopetan kokonaan Spotifylta sen listan kuuntelemista. Aivan siis, tämä on ihan tätä samaa jolloutusta. Joo, B:llä on kuitenkin 243 000 kuuntelijaa kuukaudessa, että kyllä se jollakin listalla varmaan on. Jermu Turusta vai mikä se oli? Niin miten sulle B iski? Emme kuolla kuitenkaan, mutta seuraa haetaan. Oi vittu, kun ilovesi tulee kyllä silmästä. Tulee kyllä housustakin, kun ei perkele pysy niin kuin pokka tässä hommassa. Siis ei toi B-musa mullekaan se ei oikein lähe, mutta mä oon aina tykännyt tosta laulusoundista, jotenkin mä haluaisin joskus kuulla, B laulavan joku pianon säästyksellä kinnuslailla ja jonkun valoa ikkunassa tai jonkun, koska tuo laulusoundi on todella erottinen. Siinä on jotain superseksikästä mun mielestä. Mä tykkään siitä. Niin jos se alkaisi oikeasti laulaa oikeat musaa ja tämän kinnuslailla valoa ikkunassa esimerkiksi, niin vittu kävisi herkillä. Tulisi vesi suuhun, sieltä lähti Turun väylälle nyt sitten, niin pistetäänkö tähän kohtaan sitten Nivalalle Veera Teleniuksen miljoona ruusua, niin. Hyvää matkaa, Nivalan Tomi. Taas ruusut käy kukkimaan. Tuoksua täynnä on maa. Mietteeni sinne taas vie. Missä on ruusuinen tie? Nuoruuden rakkaus on kaunis ja koskematon. Katseet ne kertoo. Hyvää matkaa Nivalan Tomi sinne Hämeenlinnan moottoritielle, jota kuljet parhaillaan väärään suuntaan. Me jäämme uuden suomalaisen musiikin listalla vaiheeseen, jossa käsiteltiin Ei me kuolla kuitenkaan B:n hittiä. Anteeksi, kuka siellä? Pojat pelaa vähän Fortnitea. Ei se mitään. Oikein elämä Fortnitea vai jollain videopelillä? Ei me kuolla kuitenkaan. Mitä meistä jää on seuraava kappaleen nimi. Average Kidluke on kappaleen esittäjä. Voitko mitä toistaa? meistä? Average Kidluke. Nyt on musiikkia. Tähän KY antas kyytiä emännälle. Terälehdet sinkoilis.
Oon ollut joku keinosiementäjänä ja se vasta on pojat homma. Siihen ei moni poika pysty. No, anteeksi, ei. Pitää laittaa tää tietokone kiinni, täällä tulee kaiken näköistä skeinoa. Ei anna linjat vaan kuumentua, oi hyvä luoja. Average Kid Luke, eli siis oikealta nimeltään Average Kid Luke. Lukas Kilman, taiteilija nimeltään Average Kid Luke, on 2002 syntynyt amerikkalainen-suomalainen artisti, lauluntekijä, vaatesuunnittelija, joka yhdistelee hip-hop-melodioiden eri genreihin punkista afrobeatsiin. Tältä kuulostaa hänen kappaleensa Mitä meistä jää. Kun meitä ei oo enää, et huuda mun perään, et soittele enää, no. Mitä meistä oikein jää, kun rakkaus on kuollut, ei kumpikaan muutu, pitäisikö mun luovuttaa? Exo, Hennessy, alan muistelemaan mitä menetin, aamu 6, laitan viestiä, 10 missed calls, mut ei saanut kiinni. Miten saan sut uskomaan, että muun pystyt luottamaan? En oo valmis meitä vielä unohtaa. Sanoit baby there's no more love. Silti mietin vielä mitä jos et ois valmiin meistä luopumaan. Kerro mulle onks sul joku uus. Lämmittääkö sua joku muu? Välittääkö se susta niin kuin mä? Mitä meistä oikein jää, kun meitä ei oo enää? Et huuda mun perään, et soittele enää, no. Mitä meistä oikein jää, kun rakkaus on kuollut, ei kumpikaan muutu, pitäisikö mun luovuttaa? Löysin rakkaus. Me luovutetaan varmaan siihen kohtaan. Ensi säkeistä oli selvää, että ei tarjoa mitään uutta musiikilliseen kenttään tämä kappale, joka on mä siis mitä me... siitä, että nyt oli jätetty autotunne kotiin. Ei muuta. Lähtikö se Nivala starttailleen hiasea vai menikö hän kätöselle? Laittaa nahkaa nupin päälle. Täälläkin olisi muuten vapaa mies. Vähän ajettu ja huolella pidetty. Voisin soitella jollekin kivalle naiselle. Tissit pitäisi olla muulla, ei ole juurikaan väliä. Harri Keuruulta. Siis, ei jumala. I'm so sorry. Siellä treffi-ilmoituksia tulee. Niin sanotko vielä, Jere, siis kerran, että autotunea ei siis ollut hirveästi tähän lipsahtanut? Autotunea oli jätetty tällä kertaa kotiin, että pitkä aikaan tältä listalta ihan tuosta erittäin puhdasta laulua ihan kovalla äänellä. No, koska autotune on mainittu, niin nostetaan nyt autotuneen mestarikin. Voisin se tietää, joo, mä oon miettinyt sua, joo, en mä voi sitä kieltää. Odotan sult viestiä, oon valvonut aamuun asti, joo, tätä alkava liekki, täytyy ruokkia varovasti. Mä pelkää lovee, rakkaus tekee sokeks. Oon tunnelukossa, en pysty avaa ove. Miks tän joudun kokee, tarvin apua nopee. En putoo moneen, mut sä sait musta otteen. Tunnista tuntiin on. On se hirveä tuo veto. Joo, tää biisi oli puhdas, kusen kiimaliima Erikan perse. Joo, mä oon niin pahoilla näistä, täällä ei vaan voi mitään. Meillä on siis suodattamaton kuuma linja, nimittäin Perttu pitää yllä tätä palautechattia siellä ja palautelinjaa. Ja tässä oli tosiaan Eketsulu sitten Linnanjuhlat 2024 niin versio, ihan live veto ja on mykistävä laulusuoritus kyllä kaikkinensa. Ja kiitos. Siis toiset osaa laulaa todella. Niin miten vitussa pystyy laulamaan niin väärin, että se korjaa noin paljon Mä en niinku ymmärrä. Liveenä. No joo, ehkä meidän, voiko autotunnilla ajaa vastaan tulevien kaistaan? No en tiedä, ainakin lista ykkösiä sillä saa aikaiseksi, että ehkä meidänkin pitäisi Walrus pistää viisaat päämme yhteen ja tehdä joku biisi, jossa lauletaan mahdollisimman paljon väärin. Perttu, miten sulle Average Kid Joe? Joo, siis täytyy todeta tähän taas, että minusta tuo chatti tuolla ruksuttaa aivan oikeassa, että niinku, miten helvetissä voi olla niinku tämmöistä musaa. Ja minusta nämä biisit, mä oon tietenkin puolella korvalla joutunut kuuntelemaan, kun pitänyt
palauteboksia tuossa ruotia läpi. Siis tänne tulee satoja, jos ei tuhansia viestejä sekunnissa ja näistä pitää sitten pikkusen karsia, kun ei kaikkia JJ-mainoksia, ei kun niin viitti laittaa tulemaan tähän, mutta siis niinku, ei näistä biisistä ole jäänyt, ainoa mikä ei jäänyt mieleen, niin miljoona ruusua. Se oli no joo, se oli, kyllä siinä aina itselläkin silmä kostuu, kun pistää vanhaa tähän perään, mutta joo, mutta siinä siis Average Kid Show ja mitä meistä jää. Seuraavan artistin kyllä tiedätte, ja olen melko varma, että ainakin Pohjois-Suomi arvostaa häntä, koska kyseessähän on siis vanha CMX-jyrä. Yrjänä on julkaissut ilmeisesti soolonimellään kappaleen. Älä. Mikä vittu tämä nimi nyt sitten, ei tää olekaan saatana, tää on joku muu Yrjänä, mutta ei se mitään, annetaan palaa. Tiedän, et sä vihat, et sä tykkäät musta. Taas joudun pyytää sulta. Anna yksi yö vielä aikaa. Viime ajat ollut viilein. Et otti toisistamme virheit. On osannut olla hirvein. Mä tiedän kaipaat. Et käydä läpi mikä painaa. Ai mitä mä tein viime perjantaina. Come on hei. Anna rapun raikaa. Mä tiedän, et sä vihat, et sä tykkäät musta. Mut taas joudun pyytää sulta. Anna yksi yö vielä aikaa. Mä tiedän, et sä vihat, mut mä tykkään kun nää riidat sytyttää sut. Kunhan et mun luota karkaa. Pyydän vain. No joo, mennäänpä lyhyemmällä kaavalla tämäkin. Ei tosiaan AV-Yrjänä, vaan pelkkä Yrjänä, joka on siis, Yrjänä on monilahjakkuutena tunnettu artisti ja tuottaja Yrjänä, ja levytyssopimusta löytyy, ja debyyttisinkky on 2022, ja nyt tässä sitten tämmöinen kappale, joka on Yksi yö, ilmeisesti sen nimi on Yksi yö. Jaakko Kristian mun mielestä kirjoitti hyvin tuo chatissa, että päästetään takaisin laitumille, ei tarvita. Joo, tätä ei meidän talli. Onko Perttu palautelinjalta mitään kommentteja Yrjänälle? Ja nyt on sen verran sylttää tuo kone, että siis tänne tuli 2000 vihaviestiä just tästä kyseistä biisistä, niin tämä meni aivan juntturaan. Täällä lukee, että 404 erroria ja niin poispäin. Mutta täytyy palata tuohon biisiin, että jos nyt ilmaisin tunteeni siitä, että se on AV Yrjänä, joka on siis ihan hirveätä luokatonta paskaa sekin, mutta olisin kyllä siis ollut meillään kuunnellut mieluummin sitä kuin tätä. Aha, että jos tämä on joku niin kuin oikeasti joku guru, tuottajaguru, niin kyllä se ainakin tietää, mistä hinkistä vetää, että kaveri kalahtaa, että jotenkin tuntuu siltä, että tämä meidän podcastit ja nämä on tehnyt sillä tavalla itsensä tutuksi kaikille, että ne niin kuin kiusallaan tekee mahdollisimman huonoja biisejä, että me päästäisiin täällä niin kuin perseilemään. Että eihän tässä ei niin kuin mitään muuta, että eihän kukaan voi tämmöistä niin kuin tosissaan tehdä. Tämä on ihan meitä varten. Tää. En osaa sanoa, mutta ei jäänyt kyllä käteen nyt, mitä meistä jää, niin Average Kid lauloi tuossa hetki sitten, niin ei kyllä jäänyt ihan hirveästi Yrjänästä käteen nyt tässä kertaa, että vähän vaisuksi jää. Mennään vielä pari kappaletta, siis uuden suomalaisen musiikin lista, joka on aina perjantaisin käsittelyssä täällä AP-livessä. Raati on ollut tällä kertaa ja erityisesti tuo palaute linja on ollut kuumana koko illan. Ja nyt on toivoa, että päästään ainakin kansikuvan perusteella siis vähän. Mulla on ihan yhtä paljon oikeasti odotuksia ja toivoa näiden sun valitsemien biisien kanssa, kun se, että mä menisin saatana Hirvimettäinen räkäpäivä, niin ei vittu. Älkää nyt vielä luovuttako. Tässä on, niin kuin olin sanomassa, niin ainakin luomumainen tämä kansikuva ja biisin nimi on siis California ja Vilma ja katsotaan mitä Californian Vilma tarjoaa meille nyt tällä kertaa. Puhu mulle niin kuin oltais täällä ainoita. Puhu mulle niin kuin puhu
Ei pysty. Tässähän on siis vanha kulttibändi kyseessä. Voi jo 90-luvun alussa julkaissut ensimmäisen kerran musiikkia. On tehnyt tämmöisen comebackin. Ja... Kulttibändi. Joo. Minkä niminen? Vilma. Joo, Vilma. Eikö se ole se saatana lasten koulusovellus? On joo. Vilma Ylöjärvi on tuttu, mutta mites iskikö biisi? Minusta niin kuin Jaakko Kristian tulee hienosti sanoa, että nämä biisit alkaa kaikki samalla tavalla. Ja täytyy nyt siis todeta, että tämä nykypäivän musiikkihommahan täällä Suomen maassa on joku Mökkitierekordsin salajuuni, että aivopestään porukkaa sillä, että tehdään mahdollisimman huonoja biisejä. Mitä huonompia niitä tehdään, sitä huonompia voidaan tehdä. Että kyllä se näin on. Ei mulla, siis en voi käsittää. Kiitos. Joo, ja tässäkin 90-luvun lapset on lähteneet leikkimään ikään kuin sitten uusilla soundeilla. Mitäs Jere, jäikö Vilmasta jotain mieleen? Joo, siis mulla on kerran ollut elämäni aikana syyhypunkki, ja se on semmoinen, tiedätkö, vittu, että tekisi mieli niinku juustohöylällä niinku koko kroppaa niinku raapia. Niinku kellekään, pahimmalle vihamiehelle en toivo sitä. Mutta tää on vielä kamalampaa jotenkin. Tästä ei pääse niinku vittu eroon. Kun se jää tonne, niin tää on hieno mennä niinku tämmösen, tää on helvetin hieno mennä niinku, ja nyt kun en ole avannut ainakaan vielä sitä punaviinipuloa, että meet selvinpäin niinku nukkumaan tuossa muutaman tunnin päästä, niin voi kertoa, että Vilma on tuo korvien välissä eikä lähde mihinkään. Että se pitää niinku juua vittua sieltä. Jää niinku paha olo sieluun. No, tämä on joka tapauksessa siis uuden suomalaisen musiikin lista ja sitä käsitellään joka perjantai ja tänään on kyllä ollut armoton raati. Ehkä viimeksi yksin mentiin vähän positiivisessa hengessä. Tosin listallakin oli muutama helmi. Tänään ehkä sitten top 3. Ei tämä ainakaan Vilma noussut, mutta käydään läpi nyt vielä sitten ehkä sitä, ketkä sieltä nostetaan sitten top 3. Seuraavaksi listan viimeinen kappale tältä iltaa ja sen jälkeen vähän ynnätään mitä käteen jää. Tämä on Valot ovat meitä vastaan ja Auringon lapset ja tässä viimeinen käsiteltävä kappale. Jokainen risteys, jossa valo kutsui mua oikeaan. Käänsin selää ja menin syvemmälle aina vasempaan. Seurasin traumoja, verta ja nauleja ei pystynyt välttämään. Ainakin on elänyt, kaiken on jo kokenut, oppinut rakastaa. Piru istuu olkapäällä ja vain pilkkaa mua. Ei tunne armoa, ei anna mun onnistua. Tahallaan se antaa vastauksia vääriä. Ohjaa valitsemaan niin, että saa kärsiä. Joskus tuntuu, että joskus tuntuu, että valot ovat meitä vastaan. Valot ovat meitä vastaan. Valot ovat meitä vastaan. Valot ovat meitä vastaan. Taistelemme pimeyttä. Tahtoisimme löytää lempeyttä. Antaudumme virran vietäviksi. Tuntuu, että valot ovat meitä vastaan. Kevät on aikaisessa ja vastuut vähemmän ahdistaa. Kaikki ne vaikeat tyypit helpompaa jo unohtaa. Kynsien jäljet ja mielessä arvet menneestä muistuttaa. Mut viimeinkin elän, viimeinkin näen kohti tulevaa. Joskus tuntuu, että valot tahtoo väistää mua. Ne juoksee karkuun, kun koitan niihin tarttua. Helpompaa olisi vain kohtalonsa uskoa. No joo, ei siitä nyt meille ehkä pelastajaa tullut. Ei vittu mitä paskaa. Menikö se Nivala oikeesti ottaan sen 9-millisen buranan vai mitä? Sovitaanko pojat niin, että tuutte tänne Korsoon, otetaan tosta hulipumpasta jotkut emännät ja mennään tekee biisejä.
Laitetaan Jei laulaan ja soitetaan kuorot sisään. Tämä on kyllä ihan hullua. Tulee vertakohtainen. Joo, siis tämä niin pitää kyllä ottaa internetistä tämä kone pois. Eihän tästä tule mitään, jos tämä palaute on tätä luokkaa. Siis me yritän tehdä vakavasti otettavaa podcastia täällä, ja niin palautebokset täytyy tämmöisestä korsulaista paskalta. Joo, semmoinen laulu oli siinä sitten. Miten auringonlaskun lapset valotavat meitä vastaan, Iski, sinun Perttu tärykalvoisi? No, joo. Ja ensinnäkin minusta se sanotus ja melodian kuljetus, mikä tuossa biisissä, niin sehän oli ihan apukoulutasoa, että eihän sitä niinku, sehän oli aivan niinku, siis tyhjän päivästä jollotusta, että ei pysty käsittämään. Ei oli minusta jotenkin hajulla siitä, että niinku, eihän tästä tukku niinku semmoinen niinku huono olo näistä liveistä nykyään, kun on tämmöistä. Tekee aamulla 3 tuntia ysäri rock musa liveä, niin tulee semmoinen voittajafiilis, että tästä ei muuta kuin paita pois ja hankeen pyörimään, mutta näistä tulee ihan semmoinen olo, että haluaa mennä tuonne takapihalle pyörimään käsikranaatin kanssa ja vetää sokka irti ja toivoa parasta, että se sattuu mahan alle silloin, kun se losahtaa. Ei siis, jotenkin mulla on hirveästi huolestuttaa tämä nykymusan maailma, että jos Erika Wigman voittaa vielä Euroviisut ja sitten tämmöinen paska soi radiossa, niin eihän meillä ole täällä enää mitään jäljellä. Joo, meillä on kuitenkin toivoa artificial intelligence, että meidät varmaan tekoäly korjaa, niin kuin TT Walrus, jonka otatte nyt kaikki hautuun, häneltäkin on tullut uusi kappale, niin että meillä on toivoa. Miten Jere, oliko meillä toivoa, auringon lapset? Valot siis, eivät ole meitä vastaan. Kyllä tämä on viimeinen kerta, kun mä oon tässä podcastissa selvinpäin, kun ei tässä ole niinku... Tämä on niinku sillä itsensä rääkkäämistä, että niinku vesi kiduttaa sitten itteensä. Et niinku, se on jotenkin, niinku mä mietin, että kun tästä ei saa fyrkkaa ja tästä ei saa hyvää mieltä. Ja tää on niinku, miksi tätä niinku tavallaan ihminen tekee. Mutta sitten mä oon tullut yhteen ratkaisuun. No niin, lopullisen ratkaisun. Mun mielestä syy oot sinä. Niinku, siellä on ihan varmasti täytyy olla parempaa musiikkia kuin nämä helmet, mitkä sä niinku vittu sieltä ongit. Niin, nyt me aletaan kierrättää tätä musiikkivastuuta nyt jollain tavalla. Et kato kun ilme paljastaa kaiken. Sä teet 3 tuntia, 4 tuntia tänään, kun tämähän tulee, eikö tää tule yöllä? 0. Joo. Niin, just näin. No niin sä teet puoli vuorokautta niinku, sillain niinku, tiedätkö, pirunsarven pystyssä, niinku duunia, niinku, että miten saadaan jätkille niinku perjantaina mahdollisimman huono viikonlopulla, kun saatana. Niinku. En ymmärrä, mitä tarkoitat. Tietenkään. Mä en suostu niinku uskoon, että tää on se musiikki pelkästään, mitä Suomi tarjoaa. Koska niinku, mä oon ihan tarkoituksella jättänyt Spotifysta koko uuden musiikin listan käymättä, koska mä haluan niinku, sillä lailla kuulla nää niinku ekaa kertaa, että se niinku se, okei, ton Karaoke-maa-biisin mä oon kuullut sen Kertsin TikTokissa. Joo. Ja sitten sen Ruotsin Euroviisu-rinkutuksen mä oon kuullut niinku kokonaan TikTokissa. Mutta siis kaikki muut biisit oli niinku täysin niinku neitsellisiä kokemuksia. Ja siis toi on ihan hirveetä. Siis, vittu, jos Spotify on tommoista musiikkia täynnä, niin vittu 12 € vittu kuukaudessa. Mitä vittua? On se Helmi ja Walrusin uusi kappalekin on huomattavasti parempaa kamaa ja AP tekee nyt jotain kamaa. Se, kun sanoi, että hän toivoo, että hän pääse koskaan tuolle listalle. Eikö se oli, oliko se, mikä se Jaakko Kristian? Jaakko Kristian, niin. Ottakaa sekin ukko seuranta. Ootte ihania. Mä ottaisin teidät kaikki. Sirpa 79 Glaukkala. PS paritkin käy. Oliko toi Sirpan ikä vai pulssi? Ei jumala. Varmaan ikä. Ei se ainakaan ruumiin lämpö ollut. Uuden suomalaisen musiikin lista joka perjantai AP:n kanavalla ja pidetään tuo ikään kuin palautet-chatti kyllä auki. Sieltä on tullut kovaa kamaa Korsosta ihan Lapualle ja Posiolle asti. Jos teidän pitäisi yksi kappale nyt nostaa tältä illalta ikään kuin positiivisen merkissä esille, niin mikä se olisi? Valitaan top 3 ja Perttu, ole hyvä. Mikä oli sinun? Ehdottomasti sen ensimmäisen, eli Vara Bastun, ja vain ja ainoastaan sen takia, että se niin kuin mä sanoin tämän liven alussa, että se tulee olemaan ehdottomasti Suomen soitetuin kesäbiisi. Tissit.
Joo, sen biisin. Tissit. Sen biisin haluan nostaa ja sitten samalla mä haluan pyytää kaikilta katsojilta anteeksi. Siis me ollaan tehty monena perjantaina aika kyseenalaista mutta ei me tämmöistä ole kyseenalaista ohjelmaa, mutta niinku, vittu ei me olla ikinä näin paskaa ohjelmaa tehty, vittu ei koskaan. Ei koskaan. Ja niinku tää on edelleen niinku pakollinen sanoa, että muistakaa, että tää on huumoria. Juu. Ei saa ottaa tosissaan näitä juttuja, mutta kyllä mä niinku myöskin kyseenalaista, että minkä vitun takia tätä vittu kattova puolta tuntia. Kyllä. Teitäkin perjantai-iltana. Mutta hei, Jere siis nosti Kain Paada Pastu, niin top 3. Mites Perttu, kenet nostasit listalta? Siis kyllä täytyy sanoa, että se Bessin biisi oli hyvä biisi. Siitähän me ei voi, sitä ei voi kahta sanoa. Ehkä siinäkin tuotannossa olisi voinut käyttää rohkeammin sitä niin sanottua rokkikynää ja vähän sitä kukkoa enemmän esille siinä kanan rinnalle. Mutta kyllähän se oli hyvä biisi. Siis se oli tarttuva. Ja eikä se Botenan, vai mikä se oli se ruotsalainen biisi, niin ei sekään huono ollut. Mutta kyllä se... Kesällä suuleni. Olisi ainakin parempi se. Ja minusta siinä oli hienosti sitten tehty, että niinku huumorimusaa Ruotsista, niin sehän toimii aina paremmin kuin kotimainen. Mutta siis Bess. Joo, hyvä nosto. Eli vielä kerran niin uuden suomalaisen musiikin listalta Jeje nosti Kain Paada Pastu. Ja sitten vähän ei niin yllättäen Perttu tietysti nosti Bessin Anna tulla -kappaleen kärkikolmikkoon. Ja ystävät hyvät, minun valintani on enää jäljellä ja joudun siis todella tiukan paikan eteen tässä valinnassa, koska listan loppuosa oli aika kyseenalaista. Vessin vosat. Anteeksi, mä voittelen. Tämä on vaan tämmöinen tämä kone nyt. Palautechatti vielä, tai linja on kuumana. Mä joudun nostamaan oman top 3 tästä, eli siellä on nyt Kai ja Bess, ja heidän rinnalle, uskokaa tai älkää, hyvät ystävät, nousee Mökkitierekotsin terävä pää, eli Karaoke Maa, Hesa, Äijä ja Fai, ja kyllä se tältä listalta valitettavasti 3 joukkoon menee. Sehän oli Jeren suosikkikappale jo tuossa aikanaan. Eli uuden suomalaisen musiikin listalla 3 nostoa tältä viikolta, jos käytte kuuntelemassa Walrusia ja Jaakko Kristianin lisäksi, niin ovat Bess, Anna Tulla, ja sitten Paada Pastu Kai ja sitten Karaoke Maa, Hesa, Äijä, Faija. Hesa äijälle tissi suuhun ja viedään se kuuhun. Anteeksi, mä en voi tälle mitään. Tämä kone on tämmöinen. Mutta hei, hieno kolmikko siis, Artula, mahtava trio siinä. Jos paskoista pitäisi valita, niin onko se tarkoittaako sitä, että hyvällä alkaa ja huonolla loppuu? Joo, hyvällä alkaa ja huonolla loppuu. Ottakaa Jaakko Kristian haltuun, ottakaa TT Walrus haltuun. Heiltä on musiikkiakin varmaan löytyy ja me tapaamme taas uuden suomalaisen musiikin listan merkissä ensi perjantaina huomattavasti enemmän humalassa. Tämä oli legendaarinen lähetys. Hieman kyseenalaisia kommentteja tietysti Posiolta ja Korsosta ja mistä kaikkea Siuntiosta niitä tuli. Joo, tämä oli ihan hauska tämä. Otettiin tämmöinen palauteosio ihan tähän sen takia, kun moni ei välttämättä uskaltaa chatissa kirjoittaa, niin voi tämmöisiä ääniviestejä sitten lähettää, että se toimii aina mukavasti sillä tavalla. Mutta joo, kiitos täältä Tornion suunnalta ja pistän sen Posiollekin terveisiä, että kyllä sieltä niitä löytyy. Pistetään pieni kooste tuosta videon muodossa parhaista palveluista ja siihen top 3 alle ja kiitetään tietysti kuulijoita, katselijoita ja näitä artisteja, jotka uuden suomalaisen musiikin listalla Spotifysta löytyy. Menkää ottamaan lista haltuun ja tavataan taas ensi perjantaina näissä merkeissä. Mä menen suihkuun. Terveys. Samoin. Kiitos. Moi moi.